On kyllä niin ihme etana tuossa puussa, iso köntikkä, täytyy ottaa kyllä kuva siitä. Hemmeti iso. Aika hassu. Mitä se tuossa puussa tekee? Sitten varmaan syö tota, kun siinä on tällaisia homepilkkuja sit. No tässä taas luontokuvausta on tapahtunut. Ei niitä annen sytyjänyksiä, niitä on pyörinyt tässä näin, pieniä pupuja. Ei nyt näy niitä. Mä katon. Kyllä se on. Onnistu. Istut vähän sille sivuttai. Ja niin. Joo nyt. Anna käski olla sivutta. No nyt on hyvä. No niin. Loistavaa. Perjantai-iltaa, niin kuin Jaajo sanoi aina tässä, haluatko miljonääriksi ohjelmassa. Aurinko täällä paistaa ja mikäs tässä on ollessa. Nythän te hyvät golfin ystävät. Kyllä se vähän tuntuu, että on niin kuin tyhmää hommaa. Itse ei. Esimerkiksi tuota kriiniä, valmistettu vaikka tuosta kalvanoidusta teräksestä, niin on hieman kartio sinne kolon näin. Sataisin pallon osuminen siihen reikään huomattavasti helpommaksi ja kenties golfisuosio entisestään kasvaisi. Ja sitten haluaisin puhua noista linnunlaulusta. Kummallisia lintuja täällä, kun ne tuota, niitä matkii sellaisia. Nyt ei mikä lintu toki sit on yks, kun se laulaa titityy niin kuin talititti. Ja väliin se kukkuu kuin käki. Ja sitten sirkuttaa väliin, mitä ihmeä. Onkohan se nyt sitten, se on joku sellainen matkija lintu, että se nyt kuuluu tässä nytkin kaiken aikaa tuolla taustalla. On pitänyt mahdotonta konseptit. Välillä tuntuu ihan, että pelleileekö ne meidän kanssa, kun ne visertää ja pökkää. Siinä tämän päivän päivitys. Ja nyt sitten nyt se vähän leiverteli. Tollanen tuo on. Oh. Tuollainen matkija lintu tuossa. Niin toistensa kanssa keskustelee siinä. Nyt se ei ole kameras jalustaa, niin se väpättää tää kuva. Sitten on tuollainen tuolla toisessa tolpassa, niin siellä on tota tuo niin kuin sellainen pulun näköinen. Nythän minä saan aika kivasti tota laulua tää. Sammutetaan pois. Tässä nyt käytiin, varmaan munakin näkyy, että ihanassa suihkussa, kun tota, tulee tota kuumaa vettäkin tuolta suihkukopissa. Kun siellä on sellainen juttu, että täytyy painaa, niin kun menee ykkössuihkuun, niin ykkössuihkuun sellainen nappula, niin sit siitä tulee 8 minuuttia kuumaa vettä. Minä yleensä aina käyn ykkössuihkussa. No eikös nyt sitten kun meni, niin
joku ukko könkkäs siinä mun eellä, se meni suoraan siihen ykkösulkuun. No sitten minä jätin sitten siihen lavuaareille luokkeen nämä hammasharjat ja partakoneet, kun siinä mä ajan sitä aina erikseen sitten hampaat ja ajan hampaat ja pesen parran, niin siinä sitten. Niin vähän ne paljon hirveästi on ajettavaa, mutta vähänkin on hyvä. Niin eikö sitten kun mä menin sinne suihkuun, niin se onkin sellainen suihku, se meni vitoseen. Että siellä joko kiinteästi se hemmetin suihku siellä ylhäällä. Ei sitä saa niinku irti käsiinsä, että voisi takapuolensa kunnolla pestä. Että No minä ajattelen, en anna periksi. Että minä pesen tukat nyt ja pesen mitä tässä pystyn pesemään. Niin eikö se kuuma vesi se, ja kylmä vesi, niin no vanhanaikaiset hanat, niin voi helvetti mikä vääntänyt se. Ne on liian kylmää, se on tuli kuumaa, liian kylmää. No sain mä lopulta sen kohdalleen, niin no, nyt tukanpesuu sitten. Niin mä muistin, että mä jätin se samppoo pullon sinne lavuaarin luo toiseen huoneeseen. Mä lähdin könkkäämään sitä hakemaan sitten ja sitten kyllä sain pestyä kaikki paikat ja tälleen niinku vaikeuksien kautta voittoon. Tässä näin. Nyt tässä istutaan, otetaan vähän olutta ja kohta lähdetään justiinsa ravintolaan syömään. Kun on tää viimeinen juttu taas tässä Miramaressa, niin ei sitten jää tiskiä huomea sun Annelle turhaa työtä. Niin ajattelin, että minä vien hänet syömään nyt kerrankin hyvin. Ai siinä. Ei vaiskaa. Yhteisiin rahoilla. Täytyy sanoa, että me ollaan täällä, kun on suunniteltu yhdessä nuo ruuat, niin ihan on ravintolatasolle pärjätty täysin, vaikka tuo loistava ravintola, niin aivan maukkaita ihania ruokia ollaan tehty. Sen verran täytyy kehua. No niin, se siitä päivityksestä. Kiitos tästäkin kerrasta ja huomenna aamuna Tanskaa sitten.